No niin, se olisi laiskis tässä. Nytten tehdään jotain peruuttamatonta. Tehdään uusi Minecraft-striimi, siitä ei ole viime kerrallakaan mitään, joten ei tästäkään kyllä tule yhtään mitään. Joten nytten siis kokeillaan sellaista hardcore-muotoa, eli en saa kuolla, jos kuolen, niin mä menetän tämän maailman. Mä yritän tehdä tässä jonkinlaisen YouTube-sarjan striimin muodossa, mutta todennäköisesti täällä saattaa tähän ekaa jaksoa, kun mä kuolen. Tai sitten mä ei vaan vaivaudu tekee jatkoa, mutta mä yritän nytten login, ellei nytten tosiaan kuole. No niin, laikiksen kova naama. Ja naps! Nyt tyypit lähtee heti, kun mä onnistun jossain. Joo. No niin, aloitetaanpas. Eli jälleen kerran, mulla on tää skini. Tai tällainen. Mä osaan puhua. Sori mun äidinkieli. Tää on mun ekat puut. Ja se oikeaoppisesti aloitetaan Minecrafti tai Minecrafti. Tuollaisia. Sitten otetaan, tai craftataan tikkuja. Sitten rautahappu. Sitten mennään hakemaan kiveä. Kivestä, ei kun... No niin. Ehkä ei pitäisi sanoa tällaisia, muuten tulee bännit. Kivet. No niin, rauhoitulaiskis. Äänenlaatu sitten saattaa olla huono, kun mä käytän ohjelmien omaa mikkiä, joten mä toivon, että ketään ei häiritse, mutta no ei vaan mitään. Kirves ja lapio. Mulla on nyt tavoitteena, aina kun mä striimaan, niin että mun pitää vähintään 3 yötä selvitä ennen kuin mä voin lopettaa striimin, mut vähintään nimenomaan. Et mulla pitää striimi nyt ainakin se 3 yötä. Kuparia. No, otetaan. Nyt kun se on nykyään aika hyödyllinenkin jopa. Tai no, hyödyllinen, mutta sillä saa nykyään jotakin. Tää on ihan vaan varuiksi, jos siitä joskus tulevaisuudessa tarvii, että pysyy hengissä edes. Possu! Moikka! Pipsapossu! Sä olit viime näkemästä pinkki, mutta sä oot nyt pipsapossu. Ja arka mitä pipsapossulle käy. Tollei. Siinä oli nytten pekonia. Kuoparia taas. Paria riittää, mutta rauta olisi kyllä ihan jees saada tähän väliin. Mitä? Mä vannoin, että mä näen sen huomenna. Voi. No niin, ekat raudat. Liisa, tulee sieltä 3 raudat. Mä en aina oikein rautamia. Ja tuolla saattaa olla potentiaalisesti rautaa, mutta mä en tiedä uskallanko mä sinne. Mitäs mä näen tuolla? Siellähän näkyy toi Nether-portaali. The Nether. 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 Käyn siellä luolassa sitten murehditaan. Sitten mä en uskalla, mä en haluu. Onks täällä mitään? No skeletoni, ja nyt mä kuolen heti. Vittu, mä kuolen jo heti. Voi vitsi, It was at this moment that he knew. He fucked up.
Voi! Ei, voin löytää pois. Mä voin olla näin paska. Tuota ette nähneet. Sovitaan, että ette nähneet. Tää stream vasta alkoi. Leikitään, että vasta alkoi. Kukaan sitten ei nähnyt mitään. Sanokaa chatissa, että kukaan ei nähnyt mitään. Kukaan ei nähnyt mitään. No niin, lata, ettei kukaan huomaa äkkiä. Lata, ettei kukaan huomaa äkkiä. No niin, nyt jatkuu Minecraftin pelaaminen. Mä en muista, mitä äsken tapahtui. Oh, kyllä! No niin. Kyllä löydettiin pienen seikkailun jälkeen. Äsken meinasin kuulla skeletonille, mutta onneksi hoidin ne juuri. Ja kukaan sitten ei nähnyt mitään. Otetaan puut. Mä vahingossa kroppasin mun äskeiset tavarat. Pysähdy. No niin. Ota siitä get wrecked. Naps. Onko siellä toinen golemi? Mä pelottais väliin hyppään, niin toinen golemi tulee hetikin. Uskalainen mennä. Ja naps, 3 rautaa, naps. Sitten kun mä vahingossa kroppasin nämä äskeiset raudat. Mä unoin sen äsken netherportaalin, mutta ei hätää, mä löysin toisen. Tai siis tän keskeneräisen netherportaalin. Tää on paljon keskeneräisempi. Freedom Steel! Rautahippu. No ei nyt lapiolla voi puut hakata. Kirveellä. Kissimiri, on niin söpö. Kissimiri. Nyt mua ei ihan saa. Nyt tapetaan ja... Ollaan nyt julma. No niin. Selvitty ensimmäinen yö. Tonne, mä haluan kilittää saa. Tuota ette näe mitään. Pipsapossu, mitä sä oot vielä hengissä? Pipsapossu, mitä sä teet täällä hengissä? Onks sä kuolematon? Moi jauhelihaa. Tuuppas sieltä. Tästä tuli maailman tyllisin screami justiin. Äsken oli maailman hauska, nyt tuli maailman tyllisin. Lammas! Saadaan vähän kebappia. Tuolla on tuo aavikko, mennään kyllä mieluummin sinne. Siis Pipsolossa on varmaan fiktion vahvina. Fiktiivinen hahmo ihan legitisti. Okei, tuolla on luola, mutta mä uskallan mennä. Toi jopa... Ei, joo. Tuota ette näe. Mitään luolaa ei ole. Tyypit, te ette näe mitään. Mitään luolaa ei ole. Jos joku puhuu luolasta, mä en tiedä mistä se puhuu. Ja ette ketä myös tekään. Aavikko kyllä. Sain lisää golemeita. Enkä sä toinen golemi? Se nyt mennä parempi. Miekko. Pois. Jaha. Toinen yö. Seuraava yli varmasti lopetellaankin.
No ihme vuoden niin pelkonen, hasalla hämäkki. Kyllä on tää kilpikin, kyllä tää. Kato mahdissa toi. Kuka helvetti liittyy tähän peliin? Hetkinen, kuka nyt liittyy mun peliin? Joo. Eiku, miksi mä jäin huomaamatta toi rauta? Ja siis se, joka liittyy mun peliin, mä en edes tunne sitä ainakaan pelinimellä. Kuulosti niin oudolla, en mä tiedä. Tai nimi. Voi se olla joku kaveri, joka nyt sattoo. Luvittaa tulla, mutta ei nyt kuulosta yhtään tutulta. Niin, tulee se seuraava, niin voidaan lopettaa tää striimi. Sori, katsojat. No niin, hell no. Vihaan yli kaiken koko sydämestäni noita hukkuneita zombeja. Vitun hukkuneita zombeja. Rautaa! Niin. It was at this moment that he knew. He fucked up. Unoin jo miten suojataan, mutta se oli kyllä. Se oli lähellä. Tuo oli tosi lähellä, voi vittu. Joo. Nyt ollaan saanut jotain edistystä. Me saatiin erittäin vähän kivasti tavaraa. Mut joo. Nyt voidaan mutta siis nyt voidaan Luan kanssa lopettaa striimi, jos mä haluan ja vois oikeastaan lopettaakin. Se ois sitten. Moikka moi ja ensi kertaa. Ja ihme, ettei kuoltu ekan striimin aikana.